niin, nyt tuli taas saheltua. Minä muistin, että myös täällä liiterin päädyssä oli vielä joitain rankoja, mitkä oli jäänyt sahamatta. Niin ajattelin, että ne pitää nyt saada ensin pois tehtyä ennen kuin siirtää tuon sahapukin tonne metsän toiselle laidalle. Mutta ne on nyt tehty. Niin tosi hyvä. Sahaminen meni ihan kivasti. Jahka kun siinä taas vauhtiin pääsi, että ensin taas mietti, että miten päin näitä oikein hommia tehdään, mutta että kyllä se taas siitä. Ja sitten mä kokeilin, kun tuossa oli noita vuosi sitten, kun sahasin eka kertaa, niin oli jäänyt noita viimeisiä rimpuloita, mitä ei sitten ole saanut sahattua, koska ne sitten lähtee siitä pomppaamaan. Niin enkä siis nyttenkään saanut ihan noita pienempiä, mutta että sain kuitenkin joitain ja mitä en ole silloin viimeksi saanut, niin ehkä sitä on tässä sitten kehittynyt kuitenkin. Ja olen saanut tosi paljon hyviä vinkkejä teiltä. Kiitos siitä. Ja myös varmaan sitten sieltä metsäkoulusta tulee saamaan kyllä kullan arvoista oppia näihin hommiin. Joo, ja itse asiassa siitä metsäkoulusta minulla oli nyt tarkoitus vähän puhuakin ajatuksia. Ja mutta ensin minä nyt pinoan noin pöllit tuosta noin ja sitten vaihdetaan maisemaa ja jatketaan. Onpa kaunis luminen metsä. Mutta nyt tultiin tosiaan katselemaan tänne erään läheiseni metsiä, jossa voin sitten mahdollisuuksien mukaan suorittaa opintoja, näitä metsuriopintoja. Tämä läheiseni, hän on jo aika iäkäs, vanha rouva ja ei ollut ihan varma, että onko täällä mitään raivattavaa. Minun piti dronella lentää ja tutkia vähän sen avulla, että tämä on kuitenkin yli 20 hehtaaria, mutta siinä kävikin niin, että kun olin hetken aikaa kuvannut, niin drone sai ilmeisesti tästä pakkasesta johtuen ja
ja näin niin jonkun kohtauksen ja ampaisi taivaan tuuliin ja en saanut siihen enää mitään yhteyttä ja lopulta siinä kävi niin, että akku loppui ja drone sitten mätkähti maahan, mutta ei mitään hajua, että minne. Että luulen, että sitä on nyt mahdoton löytää, kun on tällaista puuterilunta. Ja toki se on voinut jäädä sitten johonkin kuusennoksellekin roikkumaan. Et joo, siinä kävi nyt harmikseen näin, mutta ei voi mitään, ikävää tietty, että olen nyt sitten roskastanut luontoa, mikäli en sitä löydä. Mut niin, tää on tosiaan vanhaa talousmetsää, jossa on joskus vuosia sitten tehty joitain hakkuita ja istutettu taimia, mutta että sen jälkeen en tiedä, onko mitään tehty. Niin. Mutta joo, no ne sitten selviää. Ja täältä metsistä on itse asiassa tullut kerättyä aiemmin niin näitä tuulenkaatoja polttopuiksi ennen omaa mökkimetsää. Ja nyttenkin tuossa näkyy kyllä niitä olevan. Opiskelut alkavat tosiaan tammikuun puolella ja vielä ei ole mitään tämmöistä opinto-ohjelmaa tullut, että sen tiedän, että ensimmäisenä mennään hankkimaan turvavarusteita ja nyt minäkin vihdoin sitten saan turvasaappaat hommattua. Sekä käsittääkseni ensimmäisenä kurssina on moottorisahakurssi, joten siitä saa sitten varmasti paljon hyvää oppia. Tutkinnon nimikkeenä on metsätalouden osaamisala ja se sitten muodostuu eri osista, aina puukaupan tekemisestä puunkorjuuseen ja talousmetsän hoitamisesta ja niin edelleen. Ja joku ehkä saattaa ihmetellä, miten tällainen luonnonsuojelija voi mennä mettäkouluun. Ja no, jos minulla olisi kaikki maailman valta, niin mitään metsiä ei tietenkään kaadettaisi ja näin, mutta että niin se vain on, että näitä talousmetsiäkin edelleen tarvitaan. Mutta positiivista on kuitenkin se, että nykyään otetaan paljon enemmän huomioon metsien kestävää käyttöä, monimuotoisuutta, jatkuvaa kasvua ja näissä sitä itsekin haluaa olla sitten mukana vaikuttamassa. Mutta niin, tällaisia metsäajatuksia. Se mikä itseä tietty tässä kiehtoo metsäalalla on tietysti metsät ja siellä oleminen. Ei parempaa paikkaa olla voiskaan. Kiitos tosi paljon kun katsoit. Minä lähden nyt etsimään vielä sitä dronea. Ja ihanaa joulun odotusta kaikille ja nähdään taas.